Minä olen Suhosen Olli Juvalta ja olen Savo-Luotsin Leaderin hallituksessa näissä touhuissa 3 vuotta ja olen täältä Juvalta kotoisin. Pikkasen kävin tuolla nuoruudessa Imatralla ja 10 vuotta Mikkelissä ja sitten pääsin onneksi takaisin Juvalle. Minä olin sitten vuoden Rajupussu-hallituksessa ja toista vuotta Savo-Luotsissa mukana. Pikkasen aikaa pohdin sitä, että kuka lähtisi Juvalta asukkaiden edustajaksi, niin sitten minä sanoin, että no voimme kokeilla ja sitten käytiin tuolla Mänttisen Anne luona pienessä työpaikkahaastattelussa niin sanotusti ja siitähän se sitten lähti ja alkoi uuden opiskelu. Minulle uusia kontakteja, uusia tuttavia ympäri tätä maakuntaa, laajaten sitten tuonne Savonlinna-Kerimäki suunnalle ja erittäin mielenkiintoisia tavallaan uusia tietoja vielä näin hieman vanhemmallakin iällä ja paljon uusia kokemuksia, uusia ihmisiä. Hyvä hanke on sellainen, joka on pienyrittäjän tarpeeseen luoma pieni investointi tai sitten satsaus toimitiloihin tai siihen kalustoon, mitä tarvitaan, että se yritys voi jatkaa ja kehittyä. Niitä ei tarvitse olla isoja, vaan semmoinen pienikin rahallinen tai kalustoon tähtävä hankinta niin on tosi hyvä. Ja tietysti näitä isompia hankkeita myös, mutta pienhankkeet ja pienten yritysten kehittämishankkeet on minusta hyviä. Täällä on paljon hyvää, täällä on tilaa liikkua, kukaan ei juurikaan määräile mitä teet, tietysti lain puitteissa, mutta oma rauha, vapaus kulkea, hyvät harrastusmahdollisuudet, tietysti jos harrastaa metsästystä ja kalastusta, järvet lähellä, metsät alkaa heti pihasta, siinäpä sitten oma rauha.